Huomenta, Pöpö. Onpa se jotenkin kamalan pimeä aamu. Syy siihen, miksi mä en koskaan kuvaa viikolla, on se, että mä oon vaan väsynyt viikolla. Meillä on tänään lapsivapaa viikonloppu. Ihanaa. Ulos. Jee. Jotenkin niin kuin tämmönen iänikuinen kysymys. Olemme tänään menossa baariin. Jaksako pukeutua sen mukaisesti? En. Niin, mitä mä laitan päälle? Kakkaasu. Pitäisikö mulla laittaa pitkästä aikaa tämmönen? Meneekö tää likaiseksi, jos mä laitan valkoisen huppari? Tässä on jo valmiiksi. Siis onks tää käynyt edes pesussa? Siis kattokaa tätä. Tässä on ihan sikana tahroja, kun näitä kestotahroja. God damn. En mä voi käyttää tommosta, ihan täynnä jotain kakkaa. Se oli se kakka-asu, mistä sä puhuit. Mitä sä haluut Turkuun mukaan? Mä haluun pussiin kaikkea tämmösiä. Nalleja kaikkea. Mm. Mm. Onko sitä pakko ottaa Turkuun? On! Sä oikeesti kannat sen käärmeen Turkuun. Mua ärsyttää suuresti se, että mulla on tällä hetkellä mulla on kahdet housut. Mun pitäis korjata ihan hirveästi housuja, mut siis täällä on ihan sikana rikkimenneitä housuja. Mulla on yhdet suorat, sit mulla on yhdet kollarit, jotka mä ostin vielä kaiken lisäksi uutena. Ja mua hävehtää se, että mä ostin jotain uutena, koska mulla on semmonen elämäntapa, että mä en osta uutena mitään. Jos mä menin ostaa kollarit uutena ja ne nukkaantuu. Joten jos te ootte ostamassa Prismasta 15 euron kollarit, niin don't do it. Mini ottaa koko pussillisen mukaan leluja Turkuun. Niin onko sulla sadehousut koulussa vai ei? Ei. Ei. Meijä! Meijä! Hei kaikki! Mua vähän hävettää, kun mä oon semmonen ihminen, että mä tykkään samaan aikaan tehdä asioita ja katsoa sarjoja Netflixistä. Ja nyt mä haluan katsoa Squid Gamein, kun se on koreaksi, niin mä katson sitä dubattuna. Mä katson sitä dubattuna englanniksi. Ja se ei tietenkään ole sama asia kuin katsoa se niin kuin, originaalina, autenttisena korean kielellä. Mutta silloin mä pystyn tekemään kaikkea samaan aikaan. Et mä oon tässä nytte. Mä tein tässä justiinsa meidän yritykselle uudet lahjakortit ja mä käyn kohta tulostuttaa nää. Ja sitten mä tein tämmösen lokakuun tarjouksen, uudet rakennekynnet 95 euroa ja uudet volyymiripset sen 115. Tämä on itse asiassa ollutkin meillä jo tarjouksessa, mutta niin, nämä pitäisi käydä tulostuttaa ja sitten mä laitan sen ulkomainoksen sitten tuohon. Mä en ihan hirveästi digaa tästä taustasta, en mä tiedä, kaikki oli sille laita jotain mukavaa siksiistä. Sitten mä sanoin, eihän toi sovi niin kuin meidän liikkeeseen yhtään, mutta se on sitten taas tuolla ulkopuolelle, ettei se nyt sinänsä hirveästi haittaakaan, mutta mä haluan näyttää teille. Mä laitan tänne valot päälle. Mä siirsin mun pisteen. Mä olin aiemmin tuolla alakerrassa, mut mulla tuli vähän klaustrofobinen olo ja siellä ei näkynyt ollenkaan siis päivävaloa. Joten mä siirryin tähän kulmahuoneeseen. Tänne näin. Ja tämähän on siis tällainen. Mä oon viihtynyt täällä ihan todella hyvin. Tarvitaan lisää hyllyjä. Mulla on niin paljon lakkoja, että tarvitsen lisää tilaa. Ja mulla on itse asiassa uusi pöytä nytte. Tästä mä oon niin kuin maailman onnellisin. Ja sitten siinä on uusi taifuuni. Se on ihan super tehokas. Näissä uusissa taifuuneissa on erilainen virtanäppäin. Mä en oo tottunut tollaseen. Se on hassu käyttää. Mutta joo, sitten mulla minkälainen on tänne laittanut kaikki geelit
ja kuulkaa, löytyy väriä värin päälle. Mutta täällä mä siis häärään. En, koska siis tässähän näkee siis ulos tonne. Ja nyt tää on ihan super jees, kun me saatiin tää, tai siis Rosahan sai laitettu tän. Hänellä oli aikaa tää sisustaa, niin tossa on meillä tollanen tuplapiste. Sitten tähän tulee vielä pedikyyripiste, me tarvitaan siihen virtaa. Siinä on tuotteet, mitä on just tullut. Sitten täällä, tuolla on Maijun piste, hän tekee ripsiä siellä. Ja sitten täällä päin on Rosan piste. Rosa tekee ripsiä täällä. Tadää! Siinä on Sallan piste. Ja täällä on Monikan piste. Monika on meidän, tota noin, Monika on meidän tämmönen window decoration. Hän on meidän ikkunassa. Hän tykkää olla tässä ikkunassa ja se on itseasiassa tosi kiva, niin sit ihmiset näkee myöskin, kun täällä tehdään. Monika on siis joka päivä töissä. Tässä meikäläinen sitten istui ja editoi. Kaikenlaista tulee kuulkaa tehtyä täällä. Okei, se voisi olla vähän ohuempaa kuin mitä tää. Että semmonen, varmaan joku, en mä tiedä miten noin menee. Onko se joku 300 sit edelleen niinku? Joo, olisiko 300. Joo, mä voisin niitä lahjakortteja. Nyt on 3 tossa, niin mä voisin ottaa niitä vaikka, otetaan nyt vaikka 8 samaan tien. Sopivasti kestää vartin verran, mä ehdin käydä tuossa Uffissa. Tää on mukava tulla tähän huudeille. Mä oon Fredalla tällä hetkellä. En oo pitkään aikaa käynyt täällä ja tuntuu aina vähän niinku palais kotiin. Vaikka se ei oo enää liiketilaa täällä, mutta se on tosi hauskaa. Nyt niinku Freda on edelleen mun sydämessä. Mä tarttisin housuja kipeästi. Mä en tartti paitoja, mutta silti mä aina niinku hipelöin niitä. Jes, tässä on Sallan tekemä setti ja nyt tehdään näihin mattamustaa. Ne on mattaset, mutta se ei nyt näytä siltä. No niin, Monika. Moi. Joo, nesteytystä. Ajopaita. Aa, ajopaita. Wow. Mihin aikaan sulla tulee asiakas? Puolelta. Nice. No niin, kumpi me tehdään? Halloween vai Pornhub ja OnlyFans? Pornhub ja OnlyFans. Eiks vaan? Munkin mielestä. Jotain sinisiä kiviä toiseen käteen ja sit semmoista jotain sinistä glitteriä. Ja Monika teki aperolit. Mä en kestä. Vai niin. Onks sulla OnlyFans? On. Oikeesti? On. No joo. Ihan jees. Tykkäätkö? Tykkään. Tää glitter on ihana. Venatkaas. Missä sä oot? Tää on se cappuccino, mikä tuli Lily Nelsiltä. Hearst Collection. Sitten täällä oli myöskin Rosy Cheeks. Uusi sävy. He's here. Meidän yhteinen viikonloppu on alkanut. Siin mennään, jätkät. Kato, ihana Monika, sulla on sun deitin neuloma pipo päässä. Ei itse. Ai sun neuloma. No. Okei, mutta oliko se sun deitille? Mun minille. Joo, sun minille. Joo. Hei, baby. Moi. Herra Jumala, mikä päänsärky. Oh my god. Emme ole imuroineet päivään. Yhden päivän jälkeen meidän kämppä on näin tänä karvaa. Tsekatkaa. Jesus Christ, me imuroidaan oikeesti 2 kertaa päivässä just niinku tän takia, koska tätä on ihan sikan. Ruoka tulee! Siis kello on vartin vai 8. Me ollaan oltu siis sängyssä koko päivä. Kello on vartin vai 8, vitsi mitä tuhlausta. Mä piti tehdä vaikka mitä tänään. Well, huomennakin kerkee. Me käytiin äsken Alepassa. Meidän päivän teema on ollut siis BK. Nyt me ostettiin linssisipsejä. Ranch. Oh my god, sä ostit suklaamaitoa. Ja sit meidän
Strange Addiction, eli Jaffa. Sitten mun Strange Addiction, eli appelsiinimehu. Miss X, best. Namipatukoita korvia. Et sä saa niitä nyt. Chillaa. Mä ajattelin, että mä voisin trimmata ne tänään, koska mä en kestä tota pääpää turkkiin, se haisee. Sillä kasvaa siis kikkelikarvat ja munakarvat niinku ihan super pitkiksi aina. Sitten on ihan super likaset, joten sitä pitää senkin takia trimmata, koska se oikeasti rupeaa haisemaan. Meillä on tänään trimmi- ja pesupäivä. Pitäisikö meidän nyt ensin sitten rimmi-rimmi, ennen kuin ne syö? Ihana arkista. Hei! Hei! Hei hei! Voi... Nicolas Cage, 8 Mile. Siihen niin maa, siihen maa meni. Siihen maa, hieno pääpä, hieno pääpä. Siis ihanaa. Ihan siis aivan siis niinku parasta. Älä ei. Voi! Niin. Miten se on noin pieni? Se on niin pieni. Siis mä kestän, että täältä tulee Aquaman telkkarista. Tuure Boelius alkoi itkemään, kun me käytiin katsoa tätä leffas, kun oli niin koskettava. Ois nuudelia, paljon vöönäriä ja paprikaa. It's a feast! Mä en niinku ymmärrä sen jälkeen, kun on nukkunut koko päivän. Niin miten voi oikeasti nukuttaa vieläkin? Hyvää huomenta. Täällä meikäläiset ihmettelee, että miten tästä koirasta saa karvan lähden loppumaan. Sitten me nukahdettiin eilen sen jälkeen, kun me oikeasti nukuttiin niinku 7 asti iltaan. Niin sitten me niinku noustiin ja hengailtiin siinä koirien kanssa ja käytiin kaupassa ja kaikkea ja syöttiin päivällinen ja sitten me mentiin uudestaan nukkumaan joskus 12, nukuttiin 9. Nyt mulla on semmonen olo, että mä oon niinku ihan täydessä vireessä. Me tarvitaan pättikselle tämmönen. Ai että toi näyttää niin tyydyttävä. Mä en tiedä miten usein kallunoita kuuluu edes kastella. Menkö nyt? Täällä on meidän uusi perheenjäsen. Hän on valkoinen peikunlehti. Sitten tässä on mun mango. Mango vaatii jatkuvaa kosteutta koko ajan. Ja sitten on kahvi. Koska Rabbit Films on sama tuotantoyhtiö, joka teki mestaritekijäohjelman. Niin, katsotaan löytyykö sieltä tuttuja. Saattaa olla, että on paikalla. Se on 140 senttinen. Se on 140 senttinen, se sopii sille nytte. It's cute. En mä kyllä tiedä, onko toi kauhean käytännöllinen, kun se ei kuitenkaan pidä vettä eikä pitää. Eikä toi tykkää nopeasti. No niin, totta. Vaaritakki. I kind of like this. Siellä on mä toppaus. Ihan vitun hieno. Nyt löytyy mun osasto. Saaks mä pari? Mikä tää kaveri on? Tää on Manjula kultaköynnäs. Joo. Siihen tulee, se on itse asiassa tosi se on niinku se on valkoinen. Haluatko nähdä kuvan? Joo, mä voisin ottaa sen. Sitten mikä tää kaunis on? Se on pitsilehti, ton lajike on Pink Skeleton. Okei, se on kaunis, mä voisin senkin ottaa. Ja sitten tää. Ja se on pilkkulehti. Sille mulla ei ole lajike nimeä, mutta valkoinen pilkkulehti. Okei, millainen se on hoitaa? Tää on näistä semmonen, että tää vaatii aika paljon vettä. Ja okay. Se voi laittaa altakasteluruukkuun tai jopa silleen, että on vaikka aluslautasella välillä vettä tai jossain. Okei. Okay. Mä voisin nää kolme ottaa. Joo. Eli sitten näistä tulisi vaikka yhteensä 10. Onko se sulle joo, ok? Se on hyvä. Kiva. Harmittavaa harvalla oli Mobile Pay käytössä, eikä ollut iSettleäkään kellään.
siellä. Ja nyt mä kattelin semmoista yhtä Marimekon kangasta. Mä olisin halunnut sen nostaa ja sitten olisi ollut Minille ihan superkivat lakanat. Jos hän ei olisi tykännyt niistä, niin mä olisin sitten tehnyt niistä sitä kankaasta sitten jotain muuta. Mm. Lähetän nyt kierrätyskeskukseen. Mä sain 4 uutta kasvia. Mua jännittää ihan sairaasti. Mä oon ihan haipeesti. Siis nuo kasvit oikeesti teki mun elämän. Mäkin haluan olla tällainen kasvitietotaituri. Hän oli 20 vuotta harrastanut kasveja. Mulla tulee vasta 2 vuotta täyteen. Missä? Siellä. No käydään jossain muussa. Se oli muuten tosi kiva. Siellä oli samoja kuvaajia. Oli paikalla kuin mitä mestaritekijän kuvauksissa. Se oli tosi mukava nähdä heitä. Kattokaa vaan, kun Leino tulee ostamaan ruukkuja. Mitä veikkaatte, kuinka monta ruukkua lähtee kävelemään ja kuinka monta muuta asiaa mulla tarttuu mukaan? Sanoi mitä sanoi, se on minun. Paljon on ruukkuja, mutta ei ole yhtään alulautasia, mikä nyt on sinänsä ihan normaalia, mutta ärsyttää. Kato, ootko ylpeä musta? Kato, miten hieno se on. Mikä se on? Älä, nyt se on köynnöksille. Voidaanko me taas antaa niinku hetki sille, että miksi tää on 45 euroa? Siis villakangastankki, joka on lahjoitettu tänne. Jos meillä meni 74 euroa, 64, kun meillä on se kantiskortti. Best. Nyt pitää mennä vielä Rismaa. No niin, meikäläinen haluaa esitellä teille mun uudet hienotustukset. Pöpö ihailee. Siinä on meidän uusi ruukku. Tää oli ehdottomasti kallein kaikista ostoksista. Maksoi 25 euroa, mutta siis tää on ihan valtava. Ja mä en malta odottaa, että mä saan jonkun noista mun peikonlehdistä laitettua tähän. Mä haluan yhden viedä töihin noista ja sitten yksi istutetaan tähän ruukkuun. Se sopii aika hyvin yhteen ton ruukun kanssa, mikä on tossa. Sitten mä ostin tän kukkakehikon. Eli tää on siis köynnöskehikko, jota pitkin sitten kasvaa köynnökset. Mä en oikein tiedä, mitä mä laittaisin siihen. Haluanko mä laittaa siihen kultaköynnöstä vai haluanko mä laittaa siihen monsteraa? Monstera saattaa olla vähän liian iso siihen. Mulla tosin on tuolla semmoista pikkumonsteraa. Mä en kyllä oikein tiedä, mihin mä edes laitan tän. Jos mä laitan tän kasvaa sitä pitkin. Mä sain mun mutsilta pistokkaat niin kuin tästä kasvista. Tässä on mun uudet hienot kasvit. Näihin mä ostin ruukkuja. Tää on oikeesti siis tuikkukippo tää sininen. Mut mä ajattelin, että voisi olla jonkun ruukun alunen, koska tää on oikeesti niin söpö. Tää sopii niin hyvin yhteen tän linnan kanssa. Oh my god, kattokaa, mä keräilen tällaisia asumuksia. Sweet! Oh my god, kattokaa miten söpö. Sillä on oma talo! Sitten mä ostin vaan kaikki halvimmat ruukut, joten nää on tämmösiä jonkun muksun käsimaalaamia, mutta mun mielestä nää on tosi söpöjä. Niin, sitten tässä on tämmönen yksi altakasteluruukku. Näin. Ja sitten on, nää on siis kaikki reijällisiä. Tämmöttiin. Täältä puuttuu alunen. Pööpö, eikö se oo söpöjää? Mä oon ehkä vähän outo, mutta mä tykkään tämmöisestä kaikesta. Mä löysin itselleni farkut. Mikä on tosi hyvä, koska mulla oikeesti on vaan 2 housut. Mun edelliset nahkakengät on ollut mulla nyt 2 vuotta ja ne on pohjasta kulunut puhki, niin nyt mä löysin uudet vastaavat ja näissä on suora kärki. Mä tykkään suorakärkisistä kengistä. Koko 40 maksoi 9 euroa. Mini kärsii housupuutoksesta. Mä löysin hänelle lappuhaalarit. Musta tuntuu, että näitä pitää vähän lyhentää. Mä teen varmaan semmoset lyhennökset, että ne voi sitten purkaa ja käyttää sitten pidempänä kans. Mut hän rakastaa lappuhaalareita, niin toivottavasti hän tykkää näistä. Minille löytyy myös tämmöset vakosamenttiset housut. Meillä on tulossa Halloween-bileet töihin. Niin täällä on 2 boolimaljaa. Ne oli Femman kappale. Housupula Minille. Vielä 1 farkut. Tosi hyvä saalis. Mä oon tosi tyytyväinen. Mä oon iloinen siitä, että mä löysin housut itselleni. Ja myöskin mä oon iloinen, että mä löysin kengät, koska sitten kun noi on käyttökelvottomat noi toiset, niin sitten mä voin vaihtaa noihin. Olen tyytyväinen. Nyt mun pitää miettiä, että mitä kasvoja mä laitan mihinkin. Minä ekstrana tässä mietin, että mitä mä tekisin, kun mun puolison sisko tulee meille käymään tänään. Niin mä löysin tämmösiä perunalettuja. Mä ajattelin, että mä teen porkkana kakun perunalettujen kanssa, niin mä teen porkkalaa, joka on siis porkkanasta tehtyä. Porkkanasta tehtyä lohenmakusta, tämmöstä kalakorviketta.
oikeasti ihan niin kuin se on cool. Perliittiä ja vierikasvimultaa. Mä laitan ensin soraa semmoisen pienen kerroksen salaojitukseksi. Ja sitten mä laitan tätä multaa sinne. Hei Mini! Tuu kattoo mitä mä teen. Hei Mini! Hei baby! Oliks kivaa? Mini on saanut uuden sammakon. Siellä ne nyt on. It's like four salmon. Mimi, voitko mä kuvata mun? Voin. Oota hetki, mä laitan kaviarttien siitä. Mm. I feel like shit. Damn. Oh shit. You can fuck around with that one mold by yourselves. I'm not cutting anymore. It's a very bird name. What is all the Täydellistä sarjaa ei ole